Tervetuloa. Arvokkaan pelin metsästysvideo jatkuu mielenkiinnolla. Mulla on kaksi peliä, yksi pieni ja yksi iso. Katsotaan tämä pieni ensin. Tässä. Tomodachi Life. Makso vitosen, tämä on USA-painos. Tämä pelkkä luusekin maksaa 60-70 euroa. Mä en tiedä edes toimiiko tämä enää sillä lailla, että onko tämä joku nettipeli tai joku. Vaikutti vähän semmoisena. Mitä mä katsoin videolta. En ole testannut yhtään. Katsotaan, jos testaankin tosiaan vaiheessa. Offscreen gameplay. Toonstruck. Tämän löysi eurolla kirpparilta. Mulla ei varmaan enää sitä videoa tallessa. Sieltä samasta paikkaa mä löysin aika paljon pickboxeja, jotka myin. Kun mun piti tarkoitus ostaa silloin se pleikkari vitoinen ja vielä kerran saatana, että ne rahat nyt meni hukkaan, mutta toisaalta nämä oli vain euro. Niin en mä pysty itse pelaamaan näitä, kun nämä vaatii jonkun vitun vanhan koneen. Tästä puuttui joku juttu. Mä avaan tän nyt. Noin, siinä itse laatikko, aika ryhdikäs. Mä en oo kyllä nähnyt tätä vissiin tää Suomessa juurikaan. Oho, ei tää vissiin muuta oo sisällä, kun tää on nyt vaan tämmönen laatikko. Laitan tossa myyntiin, katsotaan 40 lähteekö. Ne maksaa yllättävän paljon näistä pickboxeista. Tän arvo on 80, 70, 80 eBayssä ja tuolla price sortingissa. Tässä on itse peli, levy. No hetki, kun ei saa. Pidän vähän taukoa nyt pelaamisesta, kun vasen käsi on tulehtumassa. Kyynärpäästä sormiin. Ihan hyvä kuntoiset levyt. Jotain pientä tietysti. Nämähän on 20 vuotta vanhoja. Ja toinen levy. Kotelo. Mikähän vitun tissi. Monsteri toi. Tissi monsteri. Manuaali. Hyvä kuntoinen. Mä laitan varmaan tänään myyntiin tai huutoon 39 euroa lähtöhinta. En tiedä pelistä itse mitään, onko tää jotain kuvia. Minkälainen liede. Siitä vois piirtää kuvan. Ainoa, että tää puuttuu. Mä en tiedä edes kuuluuko tää tähän. Joku demo-levy mä luulen. Trip of this disc. Siellä on nimittäin jotain. Jääkiekkoja. Windows 95, joo, tai eihän tuommoista konetta enää mistään saa. Tai saa kai niin. Onks näin paljon peleinä soi? Demoina varmaan. Harmiksi tää puuttuu, mutta mä luulen, että mä saan silti tästä ainakin jotain rahaa. Ite maksoi vain euro, mutta joka tapauksessa se on juuri idea. Uutta kappauskorttia tuossa harkitsen. Katsotaan, onko se vielä alennuksessa tuossa torstain. Semmosta ei mulla muuta ollut. Hello. Sain ainakin ihan hyvin. Pickboxipelejä muuten. Euron kappaleen 3 kappaletta. Mennään kotiin.